Me ollaan saavuttu tänne Vantaalle ja nyt kysytään paikallisilta, onko heillä lifehacksejä ja miten he tekee omasta arjesta parempaa. Lähdetään kysyä MP:tä. Hei moikka! Anteeksi, onko teillä jotain lifehackkeja teidän elämässä? Onks sun? Venaan mä mietin. Jos et saa heti unta, sun pitää jännittää nää sun jalkalihakset, nää reidet. Sillä et sä jännität näitä reisiä tälleen paikallaan, mä lasken yleensä minuuttia, sit mä päästän sen irti. Okei. Sit sun aikaa tietysti väsyttää. Mihin tää perustuu? En mä tiedä, ihan omakohtaiseen kokemukseen. Mut sille, että sä jännität koko jalat, mut varsinkin reidät. Sitten kun sä pääset sen irti, se alkaa väsyttää. Mua itse asiassa nyt jo tuntuu sillä, että itse vois vaan mennä nukkua. Okei, mut siis toi oli törkeä hyvä. Avannossa käynti ja kylmässä vedessä uinti, niin se vaikuttaa tosi moneen asiaan positiivisesti. Joo. Ja helpottaa arkea. Kahvista tulee parempaa, kun ei laita pannusta sitä vettä, vaan kannusta. Täällä on se kahvirasva, kun se ei ole ikinä täysin puhdas. Niin. Se on kahvin keitin. Parempana ja kahvista tulee parempaa. Jäädytän ton pullon ja sit laitan sen tonne tyynyn alle tai jonnekin. Niin sitten tulee paljon viileämpi olo, kun menee nukkumaan. Mistä teidän arki koostuu? Töistä aika laitan hetkellä. Riippuu päivästä. Perheestä ja työnteosta. Tuleeko sulla arjessa sitten hetkiä, missä sä tavallaan pysähdyt ja mietit, miten tästä nyt voisi tehdä vielä silleen paremman päivän? Joo, yleensä se on silleen, että kahvin kanssa mä pelaan Candy Crushia, jolloin mä saan rauhallisen alun mun päivälle ja sit siitä tulee parempi päivä, kun ei tarvitse ruveta hetkyyn heti. No jos suunnittelee arjen hyvin, niin silloinhan se helpottuu. Joo. Se on jo puoliksi tehty. No rutiinit. Nukkuu hyvin ja urheilee ja syö hyvin. Niin. Silloin se yleensä on vähän kevyempää, kun nukkuu huonosti ja syö huonosti. Onko sulla jotain? No mitä toi nukkuminen just nukkuu hyvin, niin jaksaa sit painaa töitä ja tänne. Eli olette kaksi jätkää, jotka nukkuu äärimmäisen hyvin. Todellakin. Eikä siinä. Tämmöstä vinkkiä löytyi vantaalaisilta, mutta miten sä teet sun arjesta helpompaa? Kerro sun MP ja kerro myös, mihin mennään seuraavaksi.